Jumalan rauha ja siunaus teille kaikille. Rauha. Niityllä luntaa, hiljaiset kadut, taakse jo jäänyt on syksyn nurtous. Muistojen virtaa, lapsuuden sadu. Näköisin, että muokin rupeaa jännittämään. Voi jännittää niin paljon, että mä voin ottaa lasikin päähän. Saapuu joulu meille jälleen kultainen. Soivat soimet tuhansien tiukujen. Maailmalla
ihmisenä monta kertaa nähdään vaan nämä lahjat ja nämä kaikki muut hirpetörit mukanamme ja unohdetaan joulun itse tarkoitus. Mä ajattelin, mä laulan tässä muutamia laulusta, mä sanon mitä mun sydämellä tänään. Lapsen isä mietin päivää.
Siihen, että jos Jumala voi pystyä puhumaan aasin kautta, niin se voi jonkunkin kautta vielä jotain sanoa. Me ihmisillä on paljon odotuksia. Me mietitään, mitä me ostamme lahjaa läheisille ja rakkaille ihmisille. Me odotamme Tanjan kanssa tuota Kemijärveltä kanssa tytärtä ja kahta lapsenlasta kotiin lomalle jouluajaksi. Ja he soittelee, että miten ikävä on mummoa. Ja mä tiedän, että se on sitten meno ja meininkiä, kun he tulevat perille. Mä oon nyt lähes 2 viikkoa kiertänyt eri puolilla Suomeen viemässä joulun sanomaa ja laulamassa siitä, mitä Jeesus on. Mutta me unohdamme monesti sen, että kun Jeesus tuli tänne maailmaan, niin hän myöskin kasvoi aikuiseksi. Mitä varten? Sovittaakseen meidän syntimme ja meidän elämämme. Me unohdamme, että tuo armon Jumala, joka on saanut sovittaa meidän syntimme ja tekomme Golgatan keskimmäisellä ristillä, me unohdamme, että armosta me olemme pelastuneet, emme tekoimme tähden, ettei kukaan keskaisi. Vuonna 1982, kun mä tulin itse uskoon, tammikuun 27. päivä, noin kello 11 aamupäivällä, en kokenut mitään suuria maanjäristyksiä enkä värinöitä, mutta tiesin tietoisesti sen, että Jeesuksen Kristuksen pyhä veri on sovittanut kaikki mun syntini anteeksi. Olen hänen nimessään ja veressään saanut mun synnit anteeksi. Mitä Jumalan armo on? Minulla armo on sitä, kun mä kerron teille erään tapauksen. Amerikassa oli sisällissota ja tapahtui niin, että siellä oli hyvin nuori mies tehnyt hyvin ratkaisevan virheen, joka sotatilassa tapahtui, että hän oli nukkunut vartiossa. Tämän pojan äiti oli yksinhuoltaja äiti ja tälle pojalle määrättiin kovin rangaistus, mitä ihmiselle voi määrätä sotatilassa. Me aikuisena ymmärrämme, että mikä tuo tuomio oli. Äiti kirjoitti Abraham Lincolnille, että onko mitenkään mahdollista, herra presidentti, että armahtaisitte hänen ainoan poikansa? Presidentti ei vastannut pitkään aikaan tuolle äitirukalle. Äiti kirjoitti uudelleen ja uudelleen tuon saman armon anomuksen poikansa puolesta. Sitten eräänä päivänä
presidentti päätti armahtaa tuon pojan. Hän kirjoitti äidille, että olen tehnyt päätöksen teidän poikanne kohdalla ja olen päättänyt armahtaa hänet teidän pyyntöjen takia. Hän lähetti rauhantuomarin viemään tuon sanoman tuohon vankilaan. Tuo poika oli sellaisessa sellissä, että hän näki aina portille, kuka sinne oli tulossa. Ja siihen aikaan oli semmoiset mustat viittatakit näillä, jotka sinne oli menossa vankilaan. Rauhantuomarikin oli tämmöinen suuri viitta musta. Ja hän luuli, että hänen tulee tuomaan sanoma siitä, että on aika, jolloin hänet telotetaan. Että hän ei halua ottaa vastaan ketään ihmistä. 3 kertaa tuo rauhantuomari halusi viedä tuon sanoman tuolle pojalle, että sen Amerikan presidentti armahtaa sinut tuosta virheestä, minkä sä oot tehnyt. Mutta hänelle ei kelvannut tuo armo. Me ihmisinäkin olemme samanlaisia. Me, jotka teemme Jumalan valtakunnan työtä, me tarjoamme Kristusta Jeesusta ihmisille saadaksemme synnit anteeksi. Mutta hyvin harvalle joukolle meistä kelpaa tuo armo. Jos tämä pelastusystävät maksaisi jonkun summan, esimerkiksi 50 000 euroa, mä väitän, että jokainen meistä yrittäisi hankkia tuon summan, että me pelastuisimme ihan kaikkiseen elämään. Mutta meille ei kelpaa, kun se tulee armosta ilmaiseksi. Kysymys on vaan siitä, nöyritkö tuon pyhän Jumalan edessä ja sanot, olen syntinen ja tarvitsen Jeesusta elämää. Mulla on enempää teille sanomista, mutta mä halusin tämän kertoa teille. Jumalan armo on niin suuri, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi ihan kaikkinen elämä. On aattu ilta, äänet hiljenee, vain lumipeite taivas tähtineen. On joulun aika, aika tällä maa, rauhoittua hetkeen, muistaa rakkaitaan. Mä hetken katson ylös taivaaseen ja hiljaa palaan aika menneeseen. Näen ilon äidin lapsen seimessään. Jäi minut kohtaan kuuntelemaan jää jostain kautta. Jostain kautta tulen äänen tuolta taivaasta.
kaksi laulua tuonne, jos sulle käy. Tämä seuraava laulu on, voinko sanoa, että tämä on semmoinen mun bravurilaulu. Olin kerran Turun helluntai-seurakunnassa kokouksissa ennen kuin kuulin tämän laulun laulettavan ja päätin silloin, että tuon laulun mä haluan opetella. Se on Adamsin O joulu. O joulu, oi autua se hetki, kun ihmiseksi sai helpata vähän. Synteimme tähden henkensä hän antoi ja käänsi ristiin kuoleman. Ja toivon säde kohtalainen loistaa nyt yllä maa ja metten I'm not afraid to die.
massiivinen laulu. Kohde on niin oikea. Haluan laulaa sulle tuommoisen se Saara laulu, joka on yksi toinen semmoinen mun lempilaulu. Niin hennoin siivin tahdoit lentää kauas maailmaa, tahdoit siipeis kantavuutta koettaa. Niin kauas liitit luota tulin, lämmen turvaisan sä itses luotit hyvän onneen matkalla. Lauluista ja tämä
viimeinenkin laulu, niin se on kyllä, voisi sanoa, että aivan mahtava tähän iltaan, mitä ajattelin jotain tuoda esille. Luon tätä Johanneksen evankeliumin 4. luvusta sellaisen kohdan, missä Jeesus kohtaa syyppäärin kaivolla naisen. Ja siinä hiukan aikaa keskusteltua Jeesus sanoo tällaiset sanat: jos sinä tietäisit taikka tuntisit Jumalan lahjan. Tässä laulussa, mitä Leukku lauloi, niin se on monien elämässä voi olla juuri näin, että elämä on joskus voi olla kovaa ja siinä monenlaista voi tulla. Voi olla ikään kuin siipiä rikkona ja voi olla, että joskus elämä on käsitellyt kovin. Ja tässä muutama vuosi sitten kävi veljeni kanssa setäni katsomassa, joka nyt tässä viime helmikuussa sitten sai muuttaa ajasta ikuisuuteen. Käytiin häntä katsomassa. Hän oli silloin 90-vuotias ja hän ei koskaan elämästänsä oikeastaan puhunut eikä avautunut. Hiukan muistisairas hän oli jo ja sitten kun hän pääsi selvyyteen, että me oltiinkin Jaskan poikia, eli hänen veljensä poikia, itku tuli silmistä, jota en ole koskaan nähnyt hänen silmistään tulevan. Sitten hän alkoi avautumaan omasta elämästään, että elämä on ollut joskus vaikeaa ja kovaa. Hän oli 3-vuotias, kun hän menetti äitinsä leikkauspöydälle. Sitten elämässä tuli sellaisia hetkiä, että vaimon liike meni konkurssiin ja sen seurauksena meni omaisuudet ja tuli avioero. Ja ainoa lapsensa hän menetti, kun tytär oli 40-vuotias. Elämässä on monenlaisia asioita ja tällä naisella, minkä Jeesus kohtasi, hänenkin elämässä oli monenlaisia tapahtumia ollut, jonka kyllä Jeesus tiesi. Siinä oli keskustelua ja sitten Jeesus sanoi, jos sinä tuntisit ja tietäisit Jumalan lahja. Mitä se Jumalan lahja sitten voi olla? Joskus se voi olla, että se tuntuu juuri sellaiselta, että ei siinä mitään vastaanottamista, että kaipaisi montaa muuta ihminen odottaa niin elämäänsä. Jos lahjoja ajatellaan, niin pienestä pitäen erilaisia toiveita. Muistan, kun olin 10-vuotias poika. Ei ollut silloin, että olisi odotettu tietokoneita tai mitään tällaisia pelejä. Mulla oli toivena saada jääkiekkopeli. Ja mä odottelin sitä ja ajattelin, että mahtaakohan isä sen ostaa. Ja kävin salaa vilkaisemassa ennen joulua vaatehuoneesta, että löytyisikö sieltä. Ei löytynyt. Kävin navetassa ja suulis löytyi valtavan iso paketti. Ja mä mittailin sitä vähän pituutta ja leveyttä ja ajattelin, että se täytyy olla jääkiekkopeli. Ja niinhän se oli. Vanhemmitestä voi olla toisenlaisia joululahjoja. Joskus voi ajatella, vaikkei sinänsä ajattele, että se on niinkään joululahja, mutta joku jopa ajattelee sillä sisimmässä, että voi kumpa tällainen lahja tulisi, että saisi vaikka työpaikka. Tai jotain muuta tapahtuisi elämässä. Mutta Jumalan joululahja jotakin toista. Jos tietäisit ja tuntisit Jumalan lahjan tänäkin päivänä. Se ei ole välttämättä kaikkein hienompiin papereihin kääritty, eikä ole kultaa eikä kimalletta. Ei ole sitä, mitä oli nämä Pietari ja Johannes, kun kulki, niin siellä eräs mies luuli saavansa jotakin kultakolikoita näiltä miehiltä. Mutta he sanoivat, että kultaa ja hopeaa ei ollut, mutta oli paljon jotakin muuta. Oli sellaista, mitä ihminen todella tarvitsi elämäänsä. Ja sehän onkin ihmisen elämässä monta kertaa, hän ei tiedä oikeastaan, mitä hän tarvitsisi. Tässä naisen kanssa, kun Jeesus keskustelee, niin hän toi sitä, että jokainen, joka juo tätä vettä, tulee uudelleen janoiseksi. Siellä kun oltiin siinä kaivon reunalla ja Jeesus pyytää juotavaa ja siinä keskustellaan, niin nainen ihmettelee sitten, että mitä tämä oikein on. Tämä Jeesus haluaa antaa sellaista vettä,
joka ei ole tyhjistä kaivoista eikä kuivista lähteistä, vaan sellaista vettä, joka tyydyttää ihmisen. Ja voin sanoa, että ihmisellä voi olla monenlaisia saanut elämäänsä, voi olla ajallista hyvyyttä niin paljon, että sitten vaikka toisillekin jakaa, mutta silti sisäinen ihminen huutaa jotakin. Siellä on tyhjyyttä ja kaipaa, että voi kun löytyisi vielä, että se sydämen kaipuu täyttyisi. Jotkut luulee, että se sitten jollakin muulla saa, joku hakee siihen nautintoaineita, joku hakee elämänsä ystäviä ja hakee mies- ja naisseuraa ja vaikka mitä haluttaisiin löytää ja aina pettyneenä tullaan. Ja niin monta kertaa tämäkin nainen oli ollut pettyneenä, mutta siinä kun Jeesus sanoi nämä sanat, että joka juo tätä vettä, joka juo tästä elämän lähteestä, niin saa kokea. Ja Jesajan kirjassa jo tällainen sanoi, että kuulkaa kaikki janoavaiset, tulkaa veden ääreen. Tekin, joilla ei ole rahaa, tulkaa, ostakaa. Voi kuinka ihana onkaan tämä Jumalan lahja. Jos sanottiin juuri se, että voisi 50 000 vai mitä se oli tämä ostaa, että voisi pelastuksen ostaa, niin kyllähän moni ostaisi, mutta kuinka paljon olisi mahdollisuus. Se olisi vain rikkailla se etuoikeus, mutta Jumala antanut sen kaikille mahdollisuuden. Se on ilmainen lahja jokaiselle. Ja kuinka ihanasti tässä onkaan nämä sanat. Kallistakaa korvanne, tulkaa minun luokseni, kuulkaa, niin sielunne saa elää. Voi kuinka ihmisen sielu kaipaa elämää. Tulee mieleen semmoinen yksi tapaus 20 vuoden takaa. Oltiin lähdössä tuonne evankeliumismatkalle, muista oltiinko menossa Karjalan puolelle vai Eestiin. Meitä oli sellainen 20 hengen joukko menossa ja siinä oli muutamia innokkaita katuevankelistoja, niin kuin tämä meillä täällä velikin on. Yksi Hannu oli sieltä Keski-Suomesta ja pysähdyttiin Tampereen linja-autoaseman kohdalle ja silloin ainakin siinä oli samassa kiinteistön yhteydessä oli hautaustoimisto. Ja tämä nopeena oleva vie semmoisen ison tolppajulisteen sinne tämän hautaustoimiston oveen. Sellaisen tekstin, missä on Aamoksen kirja, teksti, että uskokaa häneen, niin saatte elää. Oli se mahtavaa varmaan lukea hautaustoimiston isäntä, kun tulee seuraavana päivänä töihin, että tällainen teksti. Mutta niin se on. Jeesus antaa todellisen elämän ihmiselämään. Ja Jeesus kutsuu tänäänkin, tulkaa minun luokseni. Sen, mitä me tänäänkin täällä tuodaan esille Jeesusta, niin me ei kutsuta meidän luokse. Meillä ei olisi mitään antaa, mutta on yksi, joka haluaa antaa. Tulkaa minun luokseni, sanoo Jeesus. Kaikki te, jotka raskasta työtä teette tai kannatte taakkoja, niin tulkaa, annan teille levon. Tässä alkukielen sana oikeastaan tuo ihmisestä sellaisen kuvan, että oli sekä fyysisesti tai henkisesti väsynyt ja loppujen lopuksi niin, että on uuvuksiin asti väsynyt. Sellaisia Jeesus kutsui, oli henkisesti tai fyysisesti aivan uuvuksiin asti väsyneitä, niin Jeesus kutsui, tulkaa minun luokseni. Ja tänään Jeesus haluaa kutsua sinuakin. Ehkä juuri tänään on täällä sellainenkin ystävä, joka voi olla henkisesti aivan ikään kuin loppu. Ja ajattele, mitä tästä tulee. Mutta tänään, kun Jeesus haluaa antaa sinulle siitä elämän lähteestä sellaisen lahjan, jolla sun elämäsi saat kokea, kuinka se tyydyttää sun sisäisen maailmasi. Ja siellä psalmissa 145 sanotaan näinkin, että hän tukee kaikkia kaatuvia, kaikki alas painetut hän nostaa pystyyn. Kuinka ihana onkaan tämä Jeesus. Hän nostaa alas painetutkin, hän nostaa. Siellä väsyneelle hän antaa väkeä, voimattomalle voimaa, jopa yltäkyllin. Siksi ei tarvitse jäädä ajattelemaan, että kun mä oon nyt voimaton, mä oon uupunut, mä oon väsynyt, mä oon henkisesti poikki, että mitä tästä tulee. Tiedätkö, tänään on lääke sinun elämäsi ja se löytyy vapahtajan käsistä. Se löytyy Jeesuksen luona. Tänäänkin on mahdollisuus päästä kokea ystäväni ja ennen kaikkea sinun.
sinulle, jonka et ehkä vielä Jeesusta tunne. Et ole koskaan päässyt maistamaan sieltä elämän lähteestä, siitä ammentamaan siitä ihanasta pelastuksen lähteestä, puhdasta raikasta vettä, joka tyydyttää ja antaa elämän oikein sisällön ja maun ja antaa sen sisäisen kaipuun tyydytyksen. Se on se elämän lähde, Jeesus. Minä olen elämän lähde ja minä olen elämän leipä, sanoo Jeesus. Kutsu elämän veden lähteelle on tänäänkin, ystäväni. Me kutsumme sinua tänään. Sinä, joka kaipaat kosketusta Jumalan maailmasta. Ne ei ole kuin yksi lääke. Se on, että otat siitä elämän lähteestä tänä päivänä. Sieltä haluat maistaa ja ammentaa sieltä. Ja Jesaja sanoi, että saatte ilolla ammentaa. Tiedätkö, se on ilon asia, tämä pelastuksen asia. Joskus ajattelee, että se on niin ikävää ja tällaista tämä uskovien touhu. Muistan nuorempana, kun kouluun ajeli ja siinä samassa linja-autossa oli yksi uskovan kodin poika ja mä säälin aina siitä. Mä ajattelin, kun se joutuu vanhempien kanssa kokouksiin ja muihin. Olihan mullakin äiti silloin uskossa. Voi että, ei siinä olekaan mitään säälimistä. Se on ilon asia, kuule ystävä, kun saat tänään ammentaa elämän lähteestä. Siellä Jesaja lupaa, saat ilolla. Tänään on se päivä ja hetki, jolloin voi olla, että sinä ensimmäisen kerran saat ammentaa sellaisesta lähteestä, jota saat koko elämäsi kaivannut ja odottanut, että mistä saisi elämäni tyydytyksen. Ja se lähde on Jeesus lähde. Hän on elämän lähde. Siellä Jeesus on niin puhdas, ehtymätön lähde. Sitä ei voi juoda kuiviin. Se kaivo ei kuivu. Ja siinä ei ole karvasta vettä, ei ole minkäänlaista lisämaustetta. Se on aivan puhdasta, taivasta tulevaa vettä. Ja siihen kutsutaan tänäkin päivänä, ystävä, sinua. Tänä päivänä saat tulla tänne Jeesuksen luokse. Ihana Jeesuksen luokse kokemaan tätä taivaallista läsnäoloa Jumalan luota. Ja siellä ilmestyskirja viimeisessäkin luvussa on ihana lupaus siitä, kuinka me saamme tulla tänne elämän veden lähteelle. Siellä on ihanasti sanottu, että saa tulla, joka janoaa, niin tulkoon. Joka janoaa, niin tulkoon tänä päivänä. Onko sinulla jano sammumaton, niin kuin eräässä laulussa sanotaan? Jano sammumaton, jano kaipuu sinne Jeesuksen luokse. Ystäväni, jos on tänään jano, sinäkin ystäväni, vaikka olisit uskon tiellä ollutkin, mutta ehkä elämässäsi on tullut asioita, että olet ehkä juuri sellainen siipirikko tai jotain muuta elämäsi on tullut, että kaipaat jälleen päästä kosketuksiin Jeesuksen kanssa, niin se voi olla tänään se ilta, kun pääset jälleen kokemaan Jeesuksen läsnäolon ja siunauksen. Ja siksi, ystäväni, mä tänäkin iltapäivän hetkenä haluan sanoa tästä Hilja Aaltosen sanoin. Onko sinulla jano, kaipuu sammumaton? Joko löysit sen tien, joka perille vie? Onko sinulla jano, kaipuu Jumalan luo? Tule lähteelle kolkatan, janoosi juo. Onko sinulla jano, kaipuu puhtauteen, synti taakkojen painosta vapauteen? Voi kuinka ihanaa onkaan, kun jos jollakin on jano, niin tulkoon luokseni ja juokoon. Ja joka tulee hänen luokseen ja joka tahtoo, ottakoon lahjaksi elämän lähteestä. Tänään kutsu on sinulle, joka kaipaa jotakin todellista Jumalan lahjaa. Jos ystäväni tietäisit ja tämä maailma tietäisi Jumalan lahjan, ei löydy niin suurta hallia edes täältä kankaan päästä, että tänä iltana sinne kaikki mahtuisi, jos ihmiset tajuaisi sen lahjan, mikä Jumalalla on antaa ihmiselle. Syntien anteeksi saamisen ja iankaikkisen elämän. Mikä muu voi olla sen mahtavempaa kuin saada syntinsä anteeksi ja periä iankaikkinen elämä. Ei sen ihanempaa ja mahtavempaa lahjaa voi olla. Kaikki muut lahjat, ne on
on vain tätä aikaa varten ja vain kestää tämän hetkisen, kun me täällä elämme. Mutta pelastus on iankaikkinen pelastus. Sen Jeesus Golgatalla sai aikaa. Ja kiitos Jeesus siitä, että tänäänkin me saamme olla tämän lähteen luona. Kiitos, että sinä tarjoit tätä ihanaa lahjaa. Kiitos, että tänäänkin joku saisi ottaa tämän elämän lahjan vastaan sinulta. Omana pelastajana, omana vapahtajana, omana apuna. Kiitos Jeesus, että haluat tänäänkin ilmestyä Jeesuksen nimessä.